Hello! Tänään olisi taas pitkästä aikaa unboxausvideon vuoro. Niin kuin kaikilla, mulla on ollut tosi hektinen kesä. Mä oon työstänyt muun muassa mun portfolioverkkosivuja ja ne on nyt vihdoin julkaistu. Niitä saa käydä tsekkaa osoitteessa villesainio.fi. Rakentava palaute on ehdottomasti tervetullutta. Mutta sen pidemmittä puhetta, eiköhän mennä tämän päivän videoon. Eli mulla on tässä DJIn Mini 4 Pro ja mä oon pidemmän aikaa jo miettinyt dronen hommaamista ja mä päädyin tähän sen takia, koska tää on alle 250 grammaa, eli tää tarkoittaa sitä, että tää menee C0-luokkaan, joka puolestaan taas tarkoittaa sitä, että tähän ei tarvitse käydä sitä verkkokoetta. Ei mun mielestä olisi ollut mikään maailmanloppu, mutta mä näin myös tästä tosi hyviä arvosteluja ja mä oikeastaan päädyin hommaamaan tän senkin takia, että tää menee näin pieneen tilaan. Tää on tosi pieni tää pakkaus ja tää on vieläpä tää Flymore Combo, eli tässä on 3 akkua ja semmonen lataustelakka niille akuille. Täällä on drone, täällä on DJIn RC2 kaukosäädin ja 3 akkua ja sitten akkutelakka. Ja tää koko paketti on niin pieni, että tän pystyy melkein peittämään tavallisen kokoisella iPadilla. Tää on siis oikeesti ihan huikein pieni tää pakkaus. Mutta eiköhän avata tää paketti. Eli tosiaan, niin kuin äsken mainitsin, niin tää on sillä Flymore kombolla, mikä tarkoittaa, että tässä on 3 akkua mukana. Ja jokainen akku on arvioitu 34 minuutille, tavallaan se lentoaika. Mun ymmärtääkseni niissä on mukana sit vielä sellainen lataustelakka, missä on itsessään vähän niinku virtaa sisällä, että sä pystyt lennossa lataamaan jonkun verran niihin akkuihin. Mut mä en ole siitä ihan varma. Eli meillä on tässä heti vastassa tällainen QR-koodi, mikä kehottaa lataamaan DJIn Fly-appin. Sen jälkeen kannattaa katsoa videotutoriaaleja ja lukea käyttöohjekirja. Mut mehän ei semmosia nyt ruveta tässä tekemään, joten eiköhän mennä suoraan tähän pakkaukseen. Eli tässä tulee mukana tällainen kantolaukku, mikä on itse asiassa tosi kivan näköinen ja tuntunen. Tää itse asiassa tuntuu tosi niin kuin laadukkaalle. En tiedä näkyykö tässä, mutta tää on tämmöstä kumimaista tekstuuria tässä ja tosi kivan tuntunen. Ja täältä sisältä meiltä löytyy aika paljon kaikkea. Täällä on niinku kaikki tälleen tiiviisti pakattu ja mun tekisi mieli aloittaa tästä kannesta. Eli täällä on tämmönen pussi, missä on ainakin joku latauskaapeli, 2 sellaista ja sitten on näitä vaihtopropelleja. Eli tämmönen. Laitetaan se sivuun hetkeksi. Täällä on lisää tavaraa. Sitten on jotain tarroja ja käyttöohjekirjoja oletan. Mitäs me sitten ottais? Mun tekis mieli ottaa seuraavaksi tästä tää akkutelakka. Tää on tän näköinen pakkaus. Ja tässä on 2 akkua valmiiksi ja 1 on sen dronen sisällä mä oletan. Laitetaan sekin hetkeksi sivuun. Sitten meillä on tää RC2 ohjain. Ja tässä on sisäänrakennettu tällainen näyttö, kosketusnäyttö, kun siitä oli mun mielestä sellaistakin versiota, mihin sä kiinnität tähän ylös sun älypuhelimen ja ohjaat sitä kautta sitä dronea. Tähän sun ei tarvitse tehdä sitä, koska tässä on sisäänrakennettuna se näyttö. Viimeisenä meillä on tässä
itse drone. Otetaan tuo laukkukin vähän sivuun. Ja tää on oikeasti, tää menee tosi pieneen tää. Ja tää on myöskin tosi kevyt. Niinku olettaakin saattaa 249 grammaa, ei ihan hirveästi oo. Mutta se, että sen tuntee tässä kädessä, niin sitten vasta se tavallaan konkretisoituu, että miten kevyt tää oikeasti on. Tosi hurjaa. Otetaan tää ensimmäisenä auki. Eli tässä on tää itse drone. Mä voin avata tästä nyt sitten tämän. Ilmeisesti tässä on tällainen, uskallaanko mä vetää vaan, nappi, mistä avataan tää pidike. Ja se tipahtaa tosta sitten pois. Sitten tässä on vielä tämä gimbalin suoja. Ja siinä on itse kamera. Tän näköinen tää akku on. Ja mun on pakko sanoa, että on muuten siis tosi kevyt akku tähän kokoon nähden. Tää ei paina oikeasti paljon mitään. Ja se liuutetaan tonne. Täällä on nämä klipsit, mistä se avataan. Mut laitetaan tää nyt hetkeksi sivuun ja aletaan availemaan noita muita juttuja. Tässä on meillä nyt tää kontrolleri. Otetaan se auki. Jep, eli tällainen tosi laadukkaan tuntunen, siisti, tosi niinku hyvät klikkaukset näillä. Täällä pohjassa on nämä tatit, tai miksi näitä sanotaan, naruuvataan näihin ohjaimiin. Näin. Tän näköinen juttu. Laitetaan tääkin sivuun nyt hetkeksi. Seuraavaksi voitaisiin avata tää akkupaketti. Täällä on nämä loput 2 akkua ja sitten tällainen dokki niille. Tän näköinen, tästä pystyy laittaa virtaa sisälle, ottaa ulos, sitten tästä saa päälle. Ja sitten täällä on vielä kaikki latausvalot jokaiselle akulle erikseen. Eli tän näköinen. Vaikuttaa siltä, että tässä ei ole sisäänrakennettua powerpankkia. Mä en ole vielä varma, mun täytyy kokeilla sitä, mutta tää ei ainakaan vaikuta siltä ja tää on tosi kevyt, niin mä en usko. Mut ei haittaa. Tää on silti ihan tosi kätevä, koska tän avulla pystyy lataamaan kaikki 3 akkua yhtä aikaa. Sitten meillä on vielä avaamatta tää accessories-paketti. Täällä on tällainen jonkunnäköinen tarra. Tässä on toi drone-luokitus ja sitten desibelivaroitus. Sitten meillä on 3 vaihtosettiä näitä propellereita. Sitten meillä on 6 paria näitä propellereita. Vittu, mikä se sana on? Mä en oikeasti tiedä. Siis se sana. Propelli varmaankin. 6 paria näitä potkureita. Sitten meillä on joku tällainen ruuvikärkinen työkalu. Pari latauskaapelit. Eli tän näköinen tää drone vielä on. Mä pyöräytän sitä tälleen ympäri. Mä luin, että tässä on uutena juttuna DJI Mini 3 Pro:hon verrattuna ainakin tää propellipidike, eli tässä on tämmönen kuminen panta tavallaan, joka pitää nämä propellit tälleen, että ne ei pääse tavallaan vapaana sit pyörimään sun laukussa ja sitä kautta särkymään. Eli sen lisäksi merkittävimpiä eroja tässä on Mini 3 Pro:hon verrattuna, niin on nämä estetunnistimet, eli niitä on täällä ympäri tätä dronea, ja nämä tunnistaa tavallaan 360 tämän drone ympärillä esteitä. Kun sitten taas siinä Mini 3 Prossa se oli vaan eteen, taakse ja alas. Ja tää mahdollistaa paljon turvallisemman lentämisen, erityisesti Active Trackin ja automaattisten lentoreittien kanssa. Sen lisäksi tää tukee OcuSync 4, missä on jopa 20 kilsan kantama, vakaampi videolähetys ja parempi laatu.
siinä vanhemmassa versiossa, eli Oculus 3, siinä oli 12 kilsan range. Sen lisäksi tää uudempi Mini 4 Pro tukee 4K 60 fps HDR-videota, kun sit se aiempi tukee 4K 60 fps ilman HDR tai 4K HDR 30 fps. Uutena tässä on Active Track 360, mikä tarkoittaa sitä, että tää pystyy automaattisesti seuraamaan kohdetta 360 ja se pystyy tekemään sellaisia tavallaan elokuvallisia liikkeitä, että se pystyy lentämään tavallaan takaata eteen tai kiertää sen ympäri täysin automaattisesti. Sitten ensimmäistä kertaa minisarjassa tää tukee Waypoint Flight-ominaisuutta, mikä tarkoittaa, että sä voit suunnitella ne lennot etukäteen esimerkiksi timelapsea varten. Eli vaikka tää ei näytä ihan hirveästi eriltä kuin se aiempi 3, niin tähän on oikeasti tuotu aika paljon hyviä ominaisuuksia ja tätä on paranneltu huomattavasti siitä. Tässä mä tein tätä ensimmäistä lentoa ja ekan kerran kun sä lähdet tän dronen kanssa liikkeelle, niin tää ohjain laittaa sut vähän niinku tämmöiselle opastetulle kierrokselle, missä se opastaa sulle kaikki nämä dronen perusliikkeet ja mitä mistäkin napista tehdään. Mut heti kun tää tutoriaali on tehty, niin me ollaan valmiita lentämään, eli nauttikaa näistä maisemista. No niin, eli tässä tää nyt koko komeudessaan on. Tää oli tällainen nopea first look ja unboxausvideo. Mä luultavasti tuun tekemään toisen videon tästä vielä sit kun tää on käytössä, mutta ensin mun täytyy opetella käyttää tätä. Mutta siinä kaikki tällä kertaa. Käy ihmeessä tsekkaamassa mun verkkosivut, mä linkkaan ne tähän alle ja käy myös tsekkaa mun Instagrami ja seuraa, jos et ole vielä seurannut. Ja tätä kanavaa saa myöskin tilata. Niin, ei kai siinä. Me nähdään taas seuraavalla videolla. Heippa!